Aloittaa. Terve, meikäläisen nimi on taas Jutsi Kako ja morjentes. Morjes. ES-testi. MP. 5/5. Ei vaan oikee P. Eiku MP. Maku. Perus ES. Eiku haju. Entäs haju? Ei se haise millekään. Okei, no. Muu vuorokai. No, maku. 4/5. Väri. No, 5/5. Tää video oli vitun lyhyt. Mutta tän jälkeen tulee vielä uusi video Jussin kanavalle.